Hei, nyt on kukko kerännyt aitouksesta ja äiti yrittää saada kiinni. En tiedä. No. Tämä tulee tänne. No niin. Mene sisällä, älä kävele juokse. Mene sisällä. Kukko. Takaisin. No, se meni tänne. Lähti! Takaisin. Herrani, jes! Tuo pelotti. No niin! Kai okko. Mä sanon. Herrani, jes! No niin. Äiti, tämä ihan pelotti. Niin tuo videolla just. Mä oon nopeasti. Sinne sisälle kana. Kiinni. Hyvä, nukkuu. Missä voi kiinni? Onko välissä siellä kivi? No niin, liittää. Kiitos. Hei hei.